Moikka moi! Täällä on HD Oskun. Ja tässä on gameplay A1230 Free for All Dome MP3, jos joku ei tiedä. Ja mä esittelen tässä lyhyesti ja nopeasti mun kanavan, jonne tulee sotapelejä ja kaikki seikkailupelejä. Ja te voitte itse ehdottaa, että mitä mä pelailisin siellä ja mistä puhutaan kommentareissa ja tälleen. Okei, siis sinne tulee Call of Dutyä, välillä ehkä Battlefieldia ja näitä mitä nää on Medal of Honoreita ja WoWia tulee. Lähinnä kommentareja ja vaan pelkkiä gameplaytä. Joten nauttikaa gameplaystä. Muistakaa tykätä ja tilata kanavaa. Kommentoikaa myös mitä mieltä olitte videosta. Se on moro! While we fighting, it's over now. I should have ran first, hid from your black lead. My white flag, it's stained red. You have captured me before. Your chains won't keep me anymore. I found a way out from your lure. I can be so much more. Survivor. Survivor.